Oottelen Fight Festival 33. 5. lokakuuta tai nyrkkeilyn ammattilaisten Pohjoismaiden mestaruudesta ruotsalaista Madeleine Vallia vastaan. Vastustaja on kokenut ja tekninen ottelija. Olen kohdannut Madeleinen muutama vuosi aikaisemmin. Silloin hävisin. Uskon nyt kehittyneeni häntä enemmän ja sen tuovan minulle tällä kertaa voiton. Voitin juuri amatöörien Pohjoismaiden mestaruuden ja nyt haen samaa ammattilaisissa. Tervetuloa kisahalle nauttimaan korkeatasoista ammattilaistainyrkkeilystä.